Sä vaan yrität fuskata. Raape ei fuskaa sitten. Uusia pelejä. Ethän sä osaa enää mitään mukaan. Niin. Lähetään vaan Ei täällä jaksa olla. Lähetään vaan mä voitin. Opa mikä laulu. Tanssitaanko sitten tää? Anna kulkea käteesi minä mun koskillani. Sydän tunneton, taas uskoa toi päivän alentaa. Sun rankuu kulmupää, auringon sä näet. Ei nyt minä! Hop hop hei! Tuossa kainassa tyttöä toista kaunoin. Mikä sulla on? Miksi sä oot noin surullinen? Ai älä nyt hätäile. Kyllä kaikki järjestyy. Tanssitaan sit huomenna lisää, Jouko. No, mennään, tule. Näettekö miten tuo tanssi? No, ja suuttu mukaan vielä mukaan, ettei saanut No ihan oikein. Kyllä hänen kannattais vaihtaa harrastusta. Ei mitään muuta kuin tosissaan peikkaa. Sehän osaa laulaa, laulakoot, eikä jättäisi tuon tanssia. Heiluttais mieluummin lusikkaa ja söis. Mitä se osaa aiskin? Samaa mieltä. Tuutteks te? Tule, lähetään. No mitä me nyt meinataan tehdä? No eiks me lähetää kotiin? Älkää nyt vielä lähtökö. Älkää nyt vielä lähteä. Lähdetään syömään jonnekin yhdessä. Niin mennään syömään, eikö nälkä? Mennään kaupunkiin. Mennään nyt. No ei mitään. Avaa takapaksi. Tää oli vähän niinku... Avaa takapaksi, Timi. Meidän Emina kanssa kyydistä varmaan. Mennään kahdella autolla, että mahutaan. Mennään suuttumaan. Niin en mäkään tarkoittanut sille mitään, kun mä niinku revin sut pois siitä. Kyllä kai tommosia tulee, kun joka päivä liikutaan yhdessä ja tulee vähän liian tutuksi naama. No kyllä soputila antaa. Mennään syömään hyvin. Sä saisit tehdä se hyvin. Mennään syömään kaikki. Anna anteeksi. Lopettakaa. Ei tarkoittanut. Ei, mutta kyllä Jasmin ymmärtää, että me heitetään leikkiä. Niin, Laukka sä. Mustalaisiahan me ollaan. Aja perässä. Osaaks